musiikki on sulle tärkeä? No, musiikki on sellainen tapa käsitellä jotenkin ehkä omia mielentiloa ja sitten tietysti myös jonkinlainen kanava myös niinku purkaa niitä tunnetiloa ja sit musiikki on, se on vaan, sitä ei ehkä parilla sanaa sanoa silleen, että se on ihan mielettömän tärkeä osa mun elämää. Musiikki on tosi monipuolinen harrastus, siinä pääsee kokeilemaan tosi paljon kaikenlaista ja toteuttamaan itseään. Kyllähän se joskus voi vähän turhauttaa, jos kovasti harjoittelee jotain ja se ei meinaa onnistua, mutta et ei se ikinä silleen liikaa. Mitä? Mitä työ ihmiset teette? Aivan kamalaa. Meillä on viikon päästä keikkaa. Tää on tällaisessa kunnossa. Tää menee ihan metsää koko setti. Ootsä koskaan edes retkahtanut harkitsemaan musiikin lopettamista? No, joskus ehkä ollut sellaisia ajankäytöllisiä ongelmia, että on ehkä luopu yhteys tai kokoonpanossa, missä soittanut. Mutta ei mie koskaan ajatellut, että mie kokonaan lopettaisin musiikkiin, mutta jalkapallon takia joskus joutunut vähän karsimaan jotain. Tuleeko susta isona muusikko? No luultavimmin ei. Musiikki varmaan kyllä harrastuksena jatkuu. Todennäköisesti siitä tulee mulle ammatti. Miksi? No se on semmoinen elämäntapa ja se on niitä asioita, mitkä mut eniten kiinnostaa. Vaikka palkkaus sillä alalla ei ole mikään järisyttävän hyvä. Joo, ei sillä siis oikeastaan mulle ole niin paljon väliä, että mieluummin sit elellen vähän säästeliäämmin, kun et teen sellaista työtä, mistä en tykkää.